Huomenta taas Rampon puolesta. Nyt on tässä justiin menossa takaisin lastenkodille viheriin Karakalliosta. Mä heräsin, no te ette varmaan kiinnosta milloin mä heräsin kyllä, mutta siis mä heräsin jossain. Mitä mä sanoisin? Meno. Kello. Jossain kello 8 aikaa, mut tultiin herättää. Mikä vituttaa mua? Mitä mä tänään ajattelin tehdä? No, kaverin kanssa mennä softaan. Kaikkea kivaa. Koska mulla on GoProta, niin te varmaan ymmärrätte. Ei en voi tehdä softausvideota kun vain puhelimella ja sit tulee ihan helvetin vaikeeta. Katso nyt jos tekis tänään videot sen takia, koska mulla on oikeesti puhelin täynnä. Kaikki täynnä. Kaikki sovellukset ja näin vienyt tilaa, niin en oo kerännyt tekemään videoita. Nyt mä taas kerkeen tekee videoita. Tässä on näin tämmösiä pieniä aamuheräilyjä. Kaikkea kivaa tässä näin tulee tehty. No, se on hyvä. Mitä nyt sanois hyvää päivää, huomenta, iltaa. Se on Rampon puolesta ja katsotaan nyt tästä uutta videoa sitten. Se on moro.